Pienellä paikkakunnalla elävä työtön kuvataiteilija oli nähty kävelemässä työhuoneelleen päin. Pian naapurikaupungissa sijaitsevasta Kelan toimistosta ilmoitettiin, että työttömyyskorvausten maksu on lopetettu, koska kuvataiteilija työllistyy selvästi omassa työssään. Miksi apurahoilla ja pätkätöillä elävät taiteilijat ja tutkijat ovat Suomessa jääneet ilman työttömyys- ja sosiaaliturvaa? Tätä kysyttiin keskustelutilaisuudessa, jonka järjesti Tatu Sotu, eli taiteen ja tieteentekijöiden sosiaaliturvan parantamiseen tähtäävä työryhmä. Suomessahan tuponeuvotteluissa, kolmikantaneuvotteluissa päätetään juuri siitä, että miten parannetaan eri ammattiryhmien asemaa. Niin me ollaan yritetty tuoda nimenomaan sitä esille, että apurahan saajat, erilaiset pätkätyöntekijät, freelancerilla elantonsa hankkivat tai pienyrittäjät on tämmöisiä ryhmiä, joiden niin kuin ääni ei kuulu siellä tuponeuvotteluissa. Ja sen takia meidän mielestä olisi hirveän tärkeää esimerkiksi niin kuin taiteilijoiden ja tieteilijöiden kohdalla, että erilaiset tämmöiset niin kuin pienet ryhmät, pienet liitot ja järjestöt ikään kuin yhdessä lähtisivät hakemaan niin kuin oikeuksia tai niin kuin kiinnittämään niin kuin päättäjien huomio ylipäätänsä siihen, että tieteen ja taiteen tekijät ihan oikeasti ovat tämmöisiä ryhmiä, jotka niin kuin hyvinvointi Suomessa voivat tipahtaa kaiken perusturvan ulkopuolelle. Tatu Sotun viesti tavoitti runsaan joukon taiteilijoita ja tutkijoita. Asia tuntui olevan tuttu ja ajankohtainen. Esimerkkitapaukset naurattivat, mutta kertoivat samalla karua totuutta. Työvoimatoimiston virkailija selaa papereitani ja kysyy kysymyksiä, jotka paljastavat, että hän ei ole tilanteen tasalla koskaan ollutkaan. Onko yliopistossa ihan kuukausipalkkaisia virkoja? Ihanko niihin oikeasti haetaan? Tiedätkö mikä on CV? Kaiken järjen mukaan minun ammattiliittoon kuuluvan olisi pitänyt saada ansiosidonnaista. Yllätykseni olikin melkoinen, kun työttömyysturvani evättiin kokonaan. Ensimmäisenä päivänä käytiin läpi sitä, kuinka kurssilaisten on hyvä pitää huolta nestetasapainosta, sillä pitkät istumiset saattavat väsyttää kurssilaisia. Me ollaan kerätty tämmöisiä niin kuin tapauskertomuksia. Me ollaan pyydetty ihmisiä lähettämään meille kertomuksia siitä, että millä tavoin ihmiset on jääneet ilman sosiaaliturvaa niin kuin erilaisissa uran vaiheissa tai erilaisissa elämäntilanteissa. Osa taiteilijoista saattaa jäädä ihan täysin tyhjän päälle, että yhtäkkiä jos sairastuu, niin ei olekaan yhtään mitään. Että puuttuu se yhteiskunnan turvaverkko, joka niin kuin kuvitellaan, että kaikilla ihmisillä on, niin taiteilijoilla yllättäen ei olekaan. Se, mikä on myös niin kuin hirveän niin kuin kuvaavaa tälle koko asialle, on se, että ihmiset mielellään lähettää näitä kertomuksia nimettöminä. Eli ihmiset eivät uskalla esiintyä omalla nimellään, koska pelkäävät, että jos paljastavat henkilöllisyytensä, niin silloin voidaan ihan mitättömiä pieniäkin summia voidaan periä takaisin. Työvoiman viranomaiset tai Kela tai näin. Haluttaisiin nyt sitten tänne poliittisille päättäjille tuoda tiedoksi tämä asia, että nämä on tämmöinen välinputoajaryhmä, jotka jää sitten vaille tätä sosiaaliturvaa. Ja sitten on hyvin paljon tämmöisiä työttömyysturvaan liittyviä ongelmia, jotka on todella niin kuin akuutteja. Että tämä on sellainen asia, jota me halutaan nostaa esille. Keskustelutilaisuuteen saapuneet poliitikot ottivat hanakasti kantaa tilanteeseen. Yleisesti myönnettiin, että asiat ovat olleet rempallaan aivan liian kauan. Työryhmiä on perustettu, hyviä toimintasuunnitelmia on esitetty jo toistakymmentä vuotta sitten, mutta niitä ei ole pantu täytäntöön. Eräs jäsen kuvasi, että se on niin kuin sellainen iso kumiseinä. Että kun rupeaa viemään jotain asiaa eteenpäin, niin jostain löytyy joku virkamies, joka sanoo, että eihän se voi olla, että sehän olisi eri tavalla kuin muilla, jos taiteilijoille myönnetään. Että aina kun joku esitys tuli, niin se pomppasi niin kuin semmoisesta mustasta kumiseinästä pois, että tätä ei voida muuttaa. Yleisökysymys nosti esiin näkökulman, toimiiko suomalainen sosiaaliturva tasapäistämisperiaatteella. Pitääkö kaikilla olla samat säännöt, vaikka tilanteet ovat erilaiset? Kun sanoitte siitä, että virkamiehet sanoo, että se pitää olla niin kuin muilla. Se ei ratkea näin, jos sanotaan, että se pitää olla niin kuin muilla. Urheilijat on saanut aivan oman eläkejärjestelmänsä. Kyllä se pitää olla mahdollista myöskin sitten tämän kohderyhmän. Toivotaan tietysti myös sitä, että esimerkiksi työministeriö tulisi tietoisiksi siitä,
miten niin kuin, monenlaisista ongelmista on kyse tieteen ja taiteen tekijöiden sosiaaliturvan kohdalla. Meistä, jotka olemme tuohon hankalaan välitilaan kerran tai parikin joutuneet, apurahoituksen katkettua tai lyhyen määräaikaisuuden loputtua ja seuraavaa mahdollista odotellessa, työvoimaviranomaisen ratkaisut näyttävät käsittämättömiltä, mielivaltaisilta, joskus kenties melkeinpä mielipuolisilta. Eli minulla on ainakin hahmottunut itselleni se näkemys, että työministeriössä ei välttämättä ei ole asiantuntemusta koskien sitä, että minkälaista työtä taiteen ja tieteen tekijät tekevät. Kuvataiteilijat todella tietävät sen maailman, jonne vasta hiljattain on alkanut tippua myös muita ammattiryhmiä, kuten tutkijoita yliopistossa, esimerkiksi Suomen Akatemian tutkimusprojektien johtajia, tai taiteilijoita, kuten säveltäjiä, kirjailijoita, runoilijoita tai teatterin tekijöitä, ja miksei myös muitakin pätkä- tai silpputyöläisiä, joista yhteiskunta haluaa tehdä yrittäjiä ilman yrittämisen edellytyksiä. Miksi tämä on niin pitkään jatkunut tämä tilanne? No, en mä tiedä, koetaanko nämä apurahansaajat, tutkijat, samoin kuin taiteilijatkin tämmöisen marginaaliryhmäksi, että ei haluta sitten tehdä päätöksiä. Mun mielestä tässä tarvittaisiin niin tätä poliittista tahtoa parantaa näiden ryhmien asemaa. Ehkä nämä on niin kuin sen verran monimutkaisia prosesseja sitten, että kun se ei ole niin kuin välttämättä edes yhdestä ministeriöstä aina kiinni, että tässä niin kuin liikutaan osittain opetusministeriön, osittain sosiaali- ja terveysministeriön alueella, niin ehkä sitten semmoinen, mikä puuttuu Suomessa, niin tämmöinen ministeriöiden välinen yhteistyö. Hupaisaa on, että yhtenä perusteena oli mainittu myös se, että hakija ilmoittaa anoneensa lisää apurahoja. En ole kuullutkaan sellaisesta tavallisesta palkansaajasta, jonka katsottaisiin työllistyvän sillä perusteella, että hän työttömänä aktiivisesti etsii oman alansa työtä. Apurahansaajien sosiaaliturvaa selvittänyt työryhmä 2004 sai työnsä päätökseen ja yksimielisesti esitti hyviä parannuksia apurahansaajien asemaan, niin ne ei sitten tällä hallituskaudella kuitenkaan sitten toteutunut, että kyllä tässä monta kertaa on käynyt näin, että on toiveet jo korkealla ja sitten kuitenkaan ei mitään tapahdu. Lähivuosinakin on ollut muutosehdotuksia esillä, mutta laihoin tuloksin. Ja nythän valtio ei halunnut olla rahoittavana osapuolena, että yhteiskuntaahan hyödyttää tieteen tekeminen paljon, tutkimustulokset on yhteiskuntaa hyödyttäviä, varmaan taiteen tekeminen siellä kulttuurin puolella kanssa yhteiskuntaa hyödyttävää, mutta että sitten valtiovalta ei halua ottaa sitten vastuuta tästä eläketurvan järjestämisestä, että näin voisi sanoa, että maksajia ei löydy. Ehdottomasti pitäisi tulevissa hallitusneuvotteluissa ottaa esille apurahansaajien asema, eli apurahansaajien työttömyysturva- ja eläketurvakysymykset. Ne pitäisi saada ihan sinne hallituspakettiin, että siitä sovittaisiin, että ne kirjataan sinne ja että asia laitetaan kuntoon seuraavalla vaalikaudella. Olemme muutosvastarinnan sijasta vaatimassa todellista muutosta asiantiloihin. Niinpä nyt toistan ne sanat, joita meille kurssilla jatkuvasti päähän päntättiin. Uutta suuntaahan tänne on tultu hakemaan.